Jos jäykkyys ei riitä, suhde voi olla huono. Valmistellessani työkaluvideota kompastui neljänteen potenssiin. Ai sattu! Enkä tarkoita sillä nyt seksuaaliterveyttä enkä kolmatta naista. Näillä asennusraudoilla on siis kaksinkertainen jäykkyysero. Näillä puun paloilla on kaksinkertainen jäykkyysero ja neljäs potenssi kummittelee siellä. Ja tässä ympyrä muotoisessa palkissa on myös kaksinkertainen jäykkyysero. Tämä koskee nyt sit umpitankoja ja umpipalkkeja, neliö ja pyöreä, ei muuta, sekä suhdelaskentaa. Valitettavasti. Tein karkean kokeen sirkkeleen männystä kaksi kannattajaa. Perinteinen 50 millinen, se on nyt tässä mitallistettu, kakkoskakkonen ja 60 milliä. Näiden laskennallinen jäykkyysero on 2. Ja nämä ei ole nyt sitten samasta puusta, niin kuin ne ei ole sitten täysin vertailukelpoisia ja puun syyn suunta, vuosikasvuston suunta on syytä huomioida. 121 kilon kivi toimii tässä tunnuksena. Selkää säästämättä 60 millin neliö soiro testissä ja jänneväli on 2,08 metriä. Ja sitten karkea taipuman mittaus. 17 milliä, noin. Ja sitten 50 millimetrin neliösoiro testiin. Vanhan ajan kakkoskakkonen. Laskennallisesti taipuma olisi kaksinkertainen noin. Oikea lukema olisi laskennallisesti 34 milliä. Tässä karkeassa kokeessa ihan riittävän lähellä. Tässä ollaan jo murtorajatilassa lähellä ritinää. No mulla on sitten kavereita, joille tällainen merkintä on täyttä hepreaa. Mä laitan sen vielä sulkuihin ton. Mitä tollainen tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että 10 kerrotaan neljä kertaa peräkkäin. YKKNE 10 000. Ja jos tämä halutaan purkaa nyt sitten takaisin tähän, tämä luku halutaan selvittää, niin siihen tulee sitten tämmöiset väkkärät ja häkkärät. 2 kertaa neliöjuuri siihen tulee. Eli tavallisessa laskimessa meillä on 10 tonni siellä lukemana, niin jos me halutaan siis neljäs juuri tai purkaa se tekijöihinsä, siinä on toinen potenssi ja näin 2 kertaa tätä väkkärä-häkkärä merkkiä, niin päästään takaisin. Videolla palkin lujuus mä yritin selvittää, että mistä se palkin jäykkyys rakentuu. Siinä oli se elastic-moduuli eli kimmo-moduuli ja sitten oli se poikkipinnan ominaisuus, pintahitausmomentti, neliömomentti, inertia, second moment of area. Siitä ei tässä tällä videolla sen enempää. Tämä video nyt perustuu tähän umpinaiseen neliöön ja umpinaiseen pyöreeseen. Ainoastaan näihin. Se menee monimutkaiseksi sitten, jos tämä on profiili. Ja jutun jekku tällä videolla on se, että tällaiset muut merkinnät täällä
tavallaan häviää pois, supistuu sieltä siinä taipuman kaavassa. Myöskin niin kuin muut tekijät, jos verrataan kahta samanlaista, samaa materiaalia olevaa neliötä, kahta samaa materiaalia olevaa pyöreitä muotoa kannattaja. Jos nyt laskettaisiin näiden asennusrautojen jäykkyyden ero, niin siitä tulisi tällainen jakolasku. Ja lasketaan se tällaisella laskimella, se on ihan helppo juttu. Me koitetaan laskea tällaisella tavallisen laskimen kanssa, joka teillä on puhelimessakin. Mites tämmönen, mä en ole tällaista tottunut käyttämään yksinkertaisesti laskista. Lasketaan tuo alakerta ensin. 11 × 11 × 11 × 11 on. Laitetaan se muistiin. Ja sitten lasketaan yläkerta. 12,7 × 12,7 × 12,7 ja vielä kerran. Näin. Tämä suuri summa tulo jaetaan, tuleeko se tuolta se muistista? Niin näillä on sitten niinku 1,8-kertainen toi jäykkyysero tuon profiilin vuoksi, neliön profiilin vuoksi. Suhde laskennasta tällaisessa sylinteri- ja ympyrämuodossa niin voidaan helposti laskea paineita ja voimia halkaisia suhteilla, kun on korotettuna toiseen potenssiin menneisyydessä. Mä oon extrudereiden paineita aika paljon selvittänyt ja hokasin aika äkkiä, että ne ympyräpinta-alan kaavat voi unohtaa, että ei tarvitako halkaisijat. Eli tässä on hydraulisylinteri. Paine on molemmin puolin sama, tässä on mäntä. Ja jos me nyt tunnettaisiin tämä voima, jolla tämä mäntä työntyy ulospäin, oli se sitten laskettu tai mitattu, ja sitten me haluttaisiin tietää, mitä se on, kun se mäntä menee takaisinpäin, niin se tulisi tällaisella kaavalla sitten. Eli männän varsi on siellä ylhäällä, ja sitten tämä itse sylinteri, männän ulkohalkaus ja tämä iso D. Sehän tarkoittaa tuo toinen potenssi sitten sitä, että se olisi niin kuin D kertaa D. Männän varsi olisi siinä ja sitten täällä olisi sitten männän halkaisija. Ja sitten kun se kerrottaisiin tällä voimalla, joka me tunnetaan, mikä menee ylöspäin, niin sitten me tiedettäisiin, mitä se menee alaspäin. Tämä osio on nyt sitten teille, jotka olette asiaan perehtyneet. Muilta tämä menee aika ohitse. Että opiskelijoille ja teille, jotka olette joskus opiskelleet ja unohtaneet. Mulla on tässä tällainen muistiinpano. Oli tarkoitus puhtaaksi kirjoittaa se, mutta mä ajattelin, jätetään se tällaiseksi, että tältä se opiskelijan muistiinpano näyttää. Ja tältä se saattaa näyttää muinainen rakennusmestarin muistiinpano. Sillä erolla, että he käyttivät kilobondeja ja senttimetrejä, jotka on ihan järkeviä käyttää, niin pienentää numeroita aika paljon. Tässä on mun toimun kannattaja nyt sitten, kun oli se 50 millinen, eli kakkoskakkonen ja 60 millinen neliö, jota mä sitten siinä taivuttelin, ja siinä on neliömomentin kaava. Tuossa on toi suhde 6/4, 5/4, reilu 2 ja toisinpäin vähän alle puolikas. Me ollaan 4/8. Niin mä laskin niin piruuttani tästä nyt sitten kimmomoduuli. Ja otin keskiarvon näistä sitten, niin tuli toi vajaa 13 000, 12,8 kilopaskalia. Ja se on ihan kirjallisuusarvoissa. Mutta tämä mua hämää hieman, kun tällainen
puurakenteiden ohjearvoni. Rakennuspuolella käytetään taipumaan mitoituksessa noin pieniä kimmomoduleita. Et siinä on valmiiksi pakko olla sitten jo varmuutta laitettuna. Ja tästä samasta taulukosta niin mä huomasin, että mä olin tässä kokeessa niin murtorajatilassa. Eikä siitä sen enempää sit murtorajasta. Niin tässä mulla olikin tuo muistiinpano tuosta noin, että laskettu. Ja toi on kirjallisuus, tieto, veto, kimomoduuli. Rakennuspuolella sitten ohjearvona taipumana noin 8-9000. Tämähän tässä sitten olen laskenut. Niin jännitykset. Mä laskin sitten jännitykset siitä sitten vielä. Muistutettakoon, että silloin kun lasketaan jännityksiä, niin silloin ei ole sillä materiaalilla mitään merkitystä. Se menee ihan sen poikkipintaominaisuuden mukaan. Niin 30 newtonia niin meni. Melkein samoissa suhteessa vielä, mitä oli taipumalukemat, niin meni toi jännitykset. Ja jännitykset, taivutusjännitykset menee sitten, ne menee sitten kolmannessa potenssissa. Niitäkin voi verrata. Neliö ja pyöreä. Vääntö, kiertojäykkyys. Tässä mulla on kaksi Stahvillen jatkovartta, 100 millistä ja puolikas tuumaisella vääntiöllä, niin tämä varren paksuus on 14,2 ja 3/8 11 mm. Niin tässä väännössä ja kierrossa on sitten samat säännöt kuin tuossa taipumassakin ympyrällä. Niin tämä puolen tuuma vääntiöllä oleva varsin on sitten näin paljon jäykempi, 2,77. Tässä kauvoissa tulee sitten tämä pituus kyllä huomioida. Niin se onkin tuossa alla heti. Tämä menee nyt ihan ufoksi sitten. Mä en viittinyt yhtään puhtaaksi kirjoittaa, mutta preppauskurssi mulle ja teille joillekin siellä. Siinä on väännön kaava. Alfaan tässä tarkoittaa radiaaneina sitä, kuinka paljon se tietyllä momentilla kiertyy toi varsi. Ja siellä on toi polaarinen neliömomentti nyt sitten, se on vähän erilainen sitten taas kun taipumassa. Mä sijoitin tämän polaarisen neliömomentin tähän kiertymäkulmakaavaan, niin sitten tuli tällainen kaava, tuolla se näkyykin. Ja laskeskelin noita jatkovarsien kiertymiä. Teräksellä toi oli 80 gigapaskalia. Toi liukumoduuli, siis toi G on liukumoduuli, senkin mä olin jo unohtanut. Tässä on tällainen yksinkertainen kannattaja kuvattuna, joka siis kuvaa mun tapauksessani niin näitä asennusrautoja ja siinä on se taipumakaava. Kaikki siellä muut häviää pois. Tämä IIN neljäs potenssi, neljäs eksponentti siellä sitten säilyy, kun näitä taipumia vertailee. Ja tässä muistiin virkistykseksi niin laitetaan tämä sitten vielä tähän. Tämä kaksitukinen kannattaja kevyellä. Vapaalla kiinnityksellä, niin piti sanoa. Siinä on taas se hänen kaavansa. Mitä pidempi jänneväli on, niin sitä suurempi on taipuma, mutta silloin kun verrataan samaa pituusta ja samaa materiaalia olevaa, niin sinne ei jääkö tämä tekijä. Lujuuslaskenta on hyvin matemaattinen laji. Se edellyttää hieman matemaattisia opintoja sekä pitkäaikaista perehtymistä. Korkea älykkyyttä se ei vaadi. Minä olen siitä hyvä esimerkki. Mä olen 30 vuotta sitten eka kerran keksinyt tämän neljännen potenssin hienouden ja unohtanut sen 30 kertaa. Mä ajattelin, että mun on se syytä videoida, koska tällaisia hulluja on todella vähän, jotka soveltaa tällaista teoriaa käytäntöön. Ja vähemmän mä olen sitä työelämässä päässyt soveltamaan, että se nyt sitten tapahtuu näiden videoiden muodossa. Joillekin tämä osittain saattoi olla ärsyttävä, mutta uskon, että on kansaa ja yleisöä, joka tästä vielä hyötyy. Lujuutta elämään.